watermelon's gone. Miks me viedään Lidlin suklaata Espanjaa? Oh my god, minkä autopapa on ottanut meille. Onks meillä parveke? Missä se vesiliukumäki? Tervetuloa meidän ensimmäiseen Los Fernandes Espanjassa kakkoskauden jaksoon. Niille, jotka ei ole kattonut meidän vlogia aikaisemmin, niin me ollaan suomalais-espanjalainen perhe, joka seikkaillaan joka kesä Espanjassa noin kuukauden verran. Ja Los Fernandes Espanjassa vlogissa sä pääset seikkailemaan meidän kanssa meidän espanjalaisten sukulaisten luona ja muualla Espanjassa. Jos et ole käynyt katsomassa vielä viime kesän jaksoja, niin käy tutustumassa niihin meidän äidin puheenvuoron kanavalta. Los Fernandes vlogin on sponsoroinut High Fashion, ja sen kunniaksi saat koko kesä ja heinäkuun tilata High Fashionin tuotteita niiden verkkokaupasta -20% alle koodilla SUMMER20. Voit käydä tutustumassa ihaniin High Colors-tuotteisiin videon linkeistä. Jos haluat seurata meidän menoa joka päivä, niin käy ottamassa myös äidin puheenvuoron Instagram-haltuun äidin puheenvuoro official. Miksi me viedään Lidlin suklaata Espanjaan? Tätä samaa suklaat saa Espanjasta. Oletteko valmiit lähteä? Kyllä. Lucy, onko säkin? Hei, me ollaan autossa ja ei ole edes tullut vielä yhtään riitaa. Miten menee? Olihan tullut riita. Kenellä? No kun puhuttiin. Siitä tuli riita, koska ei saanut pistää muita vaatteita. Niin Lucy ei saanut laittaa toiset vaatteet. Down by the bay, down by the bay, where the watermelons grow, back to my home, there I not again. No niin, meillähän kävi sit niin, että toi on 4 kiloa liian painava toi laukku, joten kaikki karkit pitää nyt siirtää käsimatkatavaroihin. Tässä on 4 kiloa pois. Hyvä papa. Obaman minun tarinani ja nyt mulla on Aki Hintsan voittamisen anatomia. Lucy, miten sä teet? Mä tehän semmoista mun papan lihas. Papa! Otit sä uimalasit? Otin. Mitä sä teet ekana, Lucy? Mä aion mennä uimaan vesiliukumäestä. Ja äiti ottaa mut vastaan. Jos siellä edes on vesiliukumäestä, mä aion eka tutkia paikat. Mä aion eka tutustua meidän hotellihuoneeseen. Oh my god, minkä auto papa on ottanut meille. Se on ottanut pienimmän mahdollisen auton. Ei otto. Ja meidän auto on minipanda. Tonne ei mahu edes meidän kaikki tavarat sisään oikeesti. Miten tän saa auki? Eipä tarvitse pelätä, että jos kouhii auton, kun se on jo valmis. Kuoli. Mä en kestä oikein tätä meidän popan autovuokraustyyliä oikeesti. Tämä on tämä
Mites menee meidän autos? Onks teillä hyvin tilaa? Ei! Espanjassa ollaan! Papa! Ei mennyt hirveän kauan, että lapset nukahti joku ehkä 2 minuuttia. Ja tosiaan ensimmäiseksi viikoksi me mennään Almeriaan. Eli se sijaitsee täällä niinku vähän Itä-Espanjassa, eikö olekin? Se on se Itä-Andalusiassa. Itä-Andalusiassa. Tosi kiva aloittaa tää meidän loma ihan perheen kesken, koska meillä on hirveästi tänä keväänä ehditty viettää aikaa sillä arjessa koko perhe, joten yleensä kun me mennään suoraan tonne sukulaisten luo, niin sit siinä alkaa hirveä se sukulaishässäkkä. Ja sitten oikeastaan se meidän perheen keskeinen aika ei ole niin semmoista intensiivistä. Mut nyt me saadaan tämmönen viikko ensiksi perheen kesken ja tavataan myös papa jotain vanhoja opiskelukavereita. Papa on siis opiskellut tuolla Almeriassa aikoinaan. Ensiksi semmoiselle perinteisemmälle Espanjan lomalle niin sanotusti hotelliin viikoksi. Ja sitten sen jälkeen mennään vasta Kadisiin meidän sukulaisten luokse. Uskokaa tai älkää, mutta tää on nyt 16 vuosi, eikö se olekin, kun me vietetään täällä? Vai 15? 16? 16, 15. No, 15 vuosi, kun me vietetään täällä Espanjassa kesää, tää kesäkuu, ja meillä ei ole koskaan aikaisemmin tehty mitään tällaista pidempää lomaa minnekään muualle kuin sinne, mistä papa on kotosi. Joten joo, on aikakin tehdä jotain muutakin välillä. Siis noi on kaikki kasvihuoneita, kilometreittäin ja kilometreittäin kasvihuoneita. Ja täällä siis kasvatetaan tomaatteja pääasiassa. Eli suuri osa tomaateista, jos te näette Suomessakin, kun ostatte tomaatteja, niin suuri osa niistä tomaateista tulee täältä. Mut siis en mä ikinä ennen nähnyt näitä kasvihuoneita, kun tällaisissa määrissä jotenkin tuntuu ihan hullulta, miten paljon noi vie tilaa ja miten rumia ne on. Ja tuolla on niinku rannat täynnä vaan tommosia jättimäisiä muovihuoneita. Eli Almeria on yksi maailman suurimmista tomaatin tuottajakunnista. Joten seuraava kerran, kun maistatte espanjalaiset tomaattiin, niin ajatelkaa meitä ja Almeriaa. Me ollaan saavuttu tänne meidän hotelliin ja oli vähän selkkausta tossa, koska meidän varausta ei siis löytynyt ollenkaan täällä. Ja toivottavasti me nyt silti saadaan se sama huone, mikä meillä oli alun perin suunniteltu, mutta... Ja toivottavasti se on kiva. Me valitaan Rajeta Negra. Ronja. Ronja avaa. Sä oot meidän virallinen oven avaaja. Oi juhu! Hei, mä teen tän jos... No niin, hyvä. Wow. Isä, mut mä haluun tutkii. Tää on kylppärikin. Vau! Wow. Mä nukun äidinkaan tässä! Äiti! Tässä on meidän sängyt! Eiköhän me mahuta tähän sänkyihin. Tai mitä äiti, tässä? Sä nukut sinne! Mennäs katsomaan, minkälainen maisema täältä näkyy. Tää on siis unelma! Tää on se telkkari! Tää on näin! Meillä parveke! Missä se vesiliukumäki? Se on varmasti jossain kotona. Mutta aika kiva merinäköala. Lucia, kerro mitä sä teet? Mä teen kotiin näille. Ihan super ihana. On täällä skaapeja, joita ihan tarvii. Vitsi, sä oot ihan super luova kulta. Oikeesti, toi on täydellinen kotinoille. Sä mä leikkin sun kaa? Et. Alakerta, yläkerta. Ihana. Ja sit tässä on mielikuvituskatto. Niinpä näyttää olevan hieno. Tää hotelli sijaitsee semmos kaupungissa kuin Roquetas de Mar. Ja tän hotellin nimi on, ootas nytten, mikä tän nimi olikaan. Mediterraneo Bay. Joo, näyttää ihan mukavalta. Tähän kuuluu siis tämmönen puolhoito. Eli meille kuuluu siis aamiainen ja iltapala. Eli täällä on siis 2 tommoset ihan super isoa sänkyä. Tuohon mahtuisi varmaan 3 lasta ihan hyvin yhteen tollaseen sänkyyn. Ja tässä on hyvin voimistella. Ja sit täällä on vielä tosi iso kylpyamme. Ja ylipäätänsä kylpyhuone.
mä meen kylpyyn. Siis, jos meillä joskus on talo, joka me itse rakennetaan, niin mä haluan sinne kylpyammeen. Mun mielestä on niin, niin ihanaa luksusta. Meillä oli mummolassa aina kylpyammeen. Mä menin sinne niin pitkäksi aikaa, että mun sormesta tuli ihan semmoista rusinasormi. Hei, lähdetäänkö syömään? Tää siis todellakin jättimäinen perhehotelli. Mä oon yhden kerran ollut tällaisessa Kanarialla. Mutta muuten en koskaan. Nyt me tultiin illastamaan tämmöiseen Cream Monkey-nimiseen olaan rantaravintolaan, joka on tässä vieressä. Mennään mieluummin tonne, että nähdään tonne rannalle. Mitkä fiilikset? Hyvä, maailman parhaimmat. Nyt syödään, sitten meillä on nuku. Ja huomenna uusi päivä. Huomenna aloitetaan täällä meidän lomaviikko. Meidän video ei ole vielä. Pistäkää peukut ylös. Meidän video ei ole vielä loppunut. Eikö? Ei oo, koska huomenna me vasta aloitetaan meidän video, siis. Niin mä ajattelin, että me huomenna tehdään uusi video. Tää oli tää eka video. Tää saapuminen tänne ja Tää mukit on ihan. Tää oli meidän ensimmäisen päivän ja video. Ja katsokaa näitä mukeja. Tää oli saapuminen Espanjaan ja tästä jatkuu meidän Los Fernandes -seikkailut Espanjassa. Mitä te olette huomenna tehdä? Älä viimana. Me halutaan mennä uimaan. Uimaltaan sen ja siellä on kalliolla liukunäki. Uimaltaan sen. Sounds like a plan. I am coming too. Täällä taitaa olla monta kattia.